Joo, eli tervetuloa talviseen Puumalaan. Lähdetään laittaa mökkiin sähköjä päälle. Eli meillä on tuolla 3 kappaletta Engifar Lithium-akkuja asennettuna ja ne on talvehtinut pari kuukautta virrattomana, eli erotettuna järjestelmästä. Ja auton mittari näyttää, että 11 astetta on pakkasta ja katsotaan, miten me saadaan sähkö päälle. Eli akuthan tosiaan asennettiin tällaiseen akkukuoppaan ihan vaan sen takia, että saadaan tasattua vähän lämpötilaeroja, että talvella ne akut ei ole niin kovassa pakkasessa ja sitten kesällä ei ole myöskään akuille liian lämmin. Ja kas näin, täällä on 3 kappaletta rinnakkain kytkettyjä akkuja ja nämä on nyt 2 kuukautta talvehtinut täällä. Eli aurinkopaneeli ja turvakytkin on otettu auki niin, että lataussäädin ja aurinkopaneelit ei ole kiinni toisissaan ja sitten sen jälkeen otettu nämä akut irti järjestelmästä, eli avattu toi sulake tosta. Ja laitetaan sulake takas päälle. Meillä pitäisi olla järjestelmässä virrat ja sittenhän meillä on valot pirtissä. Eristetty akkukuoppa ajaa asiansa varsin hyvin ja pakkastakin on ollut yhtäjaksoisesti jo muutama viikko. Engifar LiFePO4 akkujen sisäinen lämpötilaanturi näyttää akkujen lämpötilaksi +1 astetta ja lataussäätimen lämpötilaanturi tuolla akkukuopassa näyttää lämpötilaksi 0 astetta. Ja ulkolämpötila on tosiaan -11 astetta. Tässä meidän litiumakussa toi latauksen rajalämpötila on 0 astetta ja purkauksen -20 astetta. Eli akkuja pystyy edelleen näissä olosuhteissa käyttämään hyvin. Mikäli akkuja tulee tarve ladata esimerkiksi aggregaatilla, niin kovilla pakkasilla akkuja voi joutua lämmittämään ennen latausta. Mutta nyt tämä eristäminen pelaa niin hyvin, että akkuja pystyy lataamaan suoraan ilman mitään lämmityksiä. Litiumakkujen talvisäilytyksessä on vielä se etu lyijyakkuihin verrattuna, että akkuja ei tarvitse tosiaan säilyttää 100% varausasteessa, vaan 50% varaustila riittää. Eli nämä Engifar LiFePO4 akut soveltuu hyvin suomalaisiin olosuhteisiin ja myös talvikäyttöön. Joo, eli mökkiviikonloppu takana ja tälleen talvella kylmälaitteita ei ollut tarve käyttää, niin käytettiin aika maltillisesti sähköä, eli tällainen 70 amperituntia akustosta käytetty lähinnä valaistukseen. Ja aurinkopaneelit ei tällä kelillä tuottanut oikeastaan juuri mitään, kun on pilvinen sää ja joulukuussa aurinko paistaa niin matalalta, että sieltä ei juuri sähköä tullut. Mutta nyt jätetään litiumakut tähän 77% varaustilaa säilytykseen. Ei ole tarvetta ladata niitä täydemmäksi. Eli mitäs tehdään? Eli ensin aurinkopaneelit irti lataussäätimestä. Naps. Noin. Sitten varmistetaan, että inverteri on pois päältä. Sitä ei käytettykään nyt. Ja sitten lopuksi otetaan pääsulake auki. Noin. Ja nyt meillä on akut valmiina talvisäilytystä varten. Eli nähdään sitten keväällä seuraavan kerran.